Hei lapset! Minä olen Patu Pannulappu. Tuolta tuleekin Sirpa Sukka. Hei lapset! Hei lapset! Patu, Niin Sirpa, mitäs me tänään teemme? tänään opetamme miten tehdään opinnäytetyön kansi. Wow. Mikä se sellainen on? Näytäpäs meille kaikille. Minäpä näytän. Näin tämmönen. Mikähän sillä on näin? Saatuaan luvan tekstin ohjaajalta opiskelija kansittaa yhden kappaleen opinnäytetyötään ammattikorkeakoulun kirjastoa varten. Ammattikorkeakoulututkinnon opinnäytetyö sidotaan mustiin kansiin ja tekstit ovat kullanväriset. Kansitekstit ovat seuraavanlaiset. Opinnäytetyön nimi tulee keskelle kantta, etäisyys yläreunasta 10 cm, kirjasin koko 16. Kansilehden alareunaan merkitään tekijän tai tekijöiden nimet tarkasti alareunasta 6 cm ja oikeasta reunasta 3,5 cm, kirjaisin koolla 14. Myös opinnäytetyön selkään merkitään tekijän nimi, joka löytää paikkansa yläreunasta 6 cm, kirjaisin koolla 14. Selkään tekijän nimelle laitetaan seuraksi vielä vuosiluku, joka taas on alareunasta 6 cm, kirjaisin koolla 14. Opinnäytetyö voidaan tallentaa myös TEUS-verkkokirjastoon. Tämä on kuitenkin vapaaehtoista. Muistakaa lapset, opinnäytetyö on aina julkinen asiakirja. Niin, ja Marittakin sanoo, että älkää Herran Jumala tehkö siitä salaista asiakirjaa. Niin, Jos kuitenkin haluat tehdä opinnäytetyöstäsi salaisen, muista mainita siitä tiivistelmässä. Opinnäytteen julkisuutta voidaan rajoittaa vain sellaisen materiaalin osalta, joka on laissa määrätty salassa pidettäväksi. vielä yksi juttu lapsukaiset. Muistakaa merkitä lähteet oikein. Lähteet oikein, se on tärkeää. No niin, Patu. Niin Sirpa, Nythän me osataan tehdä opinnäytetyön kansitus ja lähteetkin merkitä oikein. kyllä, Eiköhän ole aika lähteä kotiin. kuulostaa hyvältä.